mä kuvaan tämän videon uudestaan, koska mun toinen kamera ei oikeastaan... Mulla on nyt jotain kameraongelmia selvästi. Mutta mun kameroissa on nyt jotain häikkää. Eilen tää ei toiminut. Tänään toi toinen ei toiminut. Ja se vaan niinku pätkäs sen videon kesken kaiken. Eli mä haluan puhua nyt tänään siitä, että mitä tarkoittaa, että verhot olivat siniset. Ja jos oot ollut Tumblrissa tai missä vaan silleen somessa joskus circa 2014, 15, 16, niin on varmaan nähnyt tämmöisen postauksen, jossa periaatteessa kritisoitiin sitä, miten koulujärjestelmä opettaa asioita. Ja tässä postauksessa oli siis semmoinen sanotus, että siinä oli sellainen kuvitteellinen tilanne englannin tunnilta, äikän tunnilta, jossa se opettaja selittää jotain noihin johonkin kuvitteellisen tarinan sinisiin verhoihin liittyen ja mitä se symboloi. Ja se symboloi siinä sen mielestä sitä, että tai tämän niin kuin postauksen mukaan ja tämän opettajan mukaan, tai siis tämän opettajan mukaan tässä postauksessa tämän postauksen siis opettajan mukaan nämä verhot symboloi jotain sen kuvitteellisen hahmon mielentilaa tai jotain persoonallisuutta, en mä tiedä oikeastaan mikä se niin kuin sanasta sanan postaus ei ole niin helposti löydettävissä, mutta jos mä löydän, niin mä laitan sen johonkin tähän näin, niin voitte lukea sen itse. Täällä on joku kärpänen. Ja siis itsessään tää postaus kritisoi sitä, miten koulujärjestelmässä opetetaan asioita. Niin kuin syvimmillään se kertoo siitä, että miten opiskelijat ja oppilaat on turhautuneita siihen, miten koulussa opetetaan asioita ja miten ei tunnu siltä, että mikään mitä opetetaan on hyödyllistä tai tarpeellista tai jotenkin merkityksellistä. Ja siinä voi syntyä semmoinen, jos ei se mitä tekee ei tunnu merkitykselliseltä, niin helposti menettää motivaation kanssa siihen. Eli tämä on tosi tärkeä keskustelu niin kun siltä kannalta. Mä en vaan tiedä, kuinka produktiivista se oli käydä Tumblrissa tämmöinen keskustelu, mutta tämä on osa tämmöistä. Tämä on vaan niinku oireilua tämmöisestä isommasta asiasta, jossa yritetään tavallaan vähätellä koulun merkitystä ja opettajien merkitystä ja erityisesti sitten näiden humaanisten alojen merkitystä, eli äikän tuntien, eli englannin tuntien merkitystä. Oppilaat siis kokee, että koulu on ylipäätään turhaa, ja varsinkin, että tämä kirjallisuuden analysointi menee liian pitkälle. Kärpänen on back. Että joskus verhot on vain verhot. Tästä mä en kuitenkaan pidä, vaikka mä ymmärrän täysin tämän turhautumisen, koska opiskelijat on jo valmiiksi kuvittelemattomissa paineissa, eikä kaikki yksinkertaisesti halua eritellä mitään erilaisia merkityksiä jostain verhojen merkityksiä, ja että mitä se merkitsee tälle henkilöhahmolle tässä tarinassa. Ja ne, jotka haluaa, alkaa sitten kirjallisuuden tutkijoiksi, ja ne, jotka ei, niin alkaa joksikin muiksi. Toisin sanoen on liikaa kysyttä, että opiskelijat ja oppilaat eläytyisi ja kiinnostuisi tämän opettajan tavalla näistä aiheista. Mitä tämä sitten tarkoittaa englanninkielisessä kulttuurissa? Eli mä en ole yleisen kirjallisuuden opiskelija, vaan kotimaisen kirjallisuuden opiskelija. Eli mä nyt analysoin tätä lausetta, vaikka tämä on englanninkielinen lause, mä analysoin näitä englanninkielisiä sanoja, niin mä katson tätä silleen hyvinkin suomalaisen linssin läpi. Vaikka mulla on jotain kokemusta tuolta kansainvälisestä koulusta, koska mä kävin Kiinassa 3 vuotta kansainvälistä koulua, niin se ilmapiiri on jollain tavalla tuttu. En voi sanoa, että olisin mikään asiantuntija siinä. Tässä on 2 kaistaa, johon voisi niin kuin lähteä. Toinen näistä on tämmöinen syntaktinen
analyysi ja toinen on tämmöinen kirjallinen analyysi. Mä en nyt ole ihan varma, mitä mä tarkoitin tällä mun syntaktinen versus kirjallinen analyysi muistiinpanolla. Kummassakin tapauksessa on tarpeen saada tarkempi tehtävänanto tähän analyysiin, koska tämä on liian laaja vaan silleen, että analysoi verhojen merkityksiä. Tai ehkä se ei ole. Ehkä tästä voisi saada niin kuin silleen ihan hyvän jonkun esseen kirjoitettua, niin kuin mä tavallaan teen tässä mun analyysissä. Eli jos nyt miettii sitä silleen syntaktisesti, niin eli lauseen merkityksen tasolla, niin se lausehan merkitsee sitä, että verhot olivat siniset. Ja siinä ei ole mitään tavallaan, siinä ei ole mitään tulkitsemisen varaa sillä tavalla. Eli mä en nyt ihan tiedä, mitä tää meinas, mitä mä meinasin tällä. Tai sitten kirjallisesti, eli niin kuin kirjallisuus analyysinä. Mä argumentoin, että jokainen sana on analysoitavissa. Ja tää nähdään esimerkiksi realismin aikaisissa teoksissa ja kaikissa muiden periodien aikaisissa teoksissa, joissa semmoinen tarkkuus ja yksityiskohtien analysointi on todella tärkeää. Eli esimerkiksi realismin aikaisissa teoksissa mä muistan tämmöisen ilmapuntari, kun me mietittiin jollain luennolla, että mitä tämä ilmapuntari tässä merkitsee, että mitä tämä tuo tähän tarinaan, että minkä takia tässä on niinku kuvattu tämä ilmapuntari, koska se on tavallaan hyödytön yksityiskohta. Vähän niin kuin jotkut siniset verhot voisi olla joku hyödytön yksityiskohta. Mutta se ei ole hyödytöntä, koska se olisi realismin ajan teos, tai jos se olisi realismin ajan teos, niin jokainen sana merkitsisi jotain. Ja tämä ei nyt tarkoita sitä, että realismin ajan teokset olisi mitään hirveän laajoja tai pitkiä tai semmoisia vaikeasti luettavia. Tai ne ehkä on, koska ne on vähän puuduttavia mun mielestä, koska ne on just semmoista niin kuin arkista kuvausta. Joo. Eli tämä lajituntemus ja periodien, niin kuin aikakausien tuntemus on tärkeää analyysissä. Tämä konteksti on aivan liian laaja tulkitsemaan mitään tästä lauseesta. Tai että ilman kontekstia siinä ei ole niinku. Tämä on mahdoton tehtävä lähteä tämmöistä, varsinkin jollekin, joka ei silleen ole mikään kirjallisuuden tutkija. Lähdetään nyt tästä the-sanasta. Eli the on englannin kielessä määrällinen artikkeli, joka merkitsee sitä, tai niin kun, jota käytetään silloin, kun kohde on tunnettu tai joka on mainittu jo kertaalleen silleen lyhykäisyydessään. Eli the-sanan merkitys tässä lauseessa on se, että nämä verhot on tutut, nämä on tunnetut verhot. Kokonaisen universumin kuvailemisen voi rajata pois. Esimerkiksi jos vertaa, mikä mielikuva syntyy, jos sanoo people walk tai the people walk. Ja people walk on neutraali kuvaus ihmiskunnan käytöstä, että ihmiset vaan kävelee. Itse asiassa tämä saattaa olla vähän ableistinen take, mutta siis voi sanoa, että ihmiset kävelee. Ja the people walk, eli tietyt ihmiset kävelee, tai ne ihmiset kävelee, tai no suomeksi ei itse asiassa ei pysty yhtä helposti tekemään semmoista erottelua näiden kahden niin kuin ihmiset kävelee kanssa, mutta tämä artikkelin käyttö on merkittävä ymmärryksen kannalta, koska tämä esimerkki, jossa the on merkittävä ymmärryksen kannalta, luo mielikuvat siitä, että lausuttuun todellisuuden kuuluu ja siihen halutaan tuoda muitakin kuin ihmisiä, esimerkiksi linnut, jotka lentää tai mitä nyt onkaan tapahtuu siinä ympäristössä. Silloin lausuttu fakta on verrannollinen kaikkiin muihin, vaikka esim. Huonekaluihin tai tekstiileihin tai jne, tai niihin verhoihin.
Eli nämä verhot, curtains, riippuen käyttötarkoituksesta voi merkata yksityisyyttä, valonsäätelyä, salaisuuksia, riippuen kontekstissa ne on raskaat tai kevyet. Se voi olla se voi liittyä tämmöiseen ihminen on talometaforaan. Esimerkiksi tuon yksityisyyden kohdalla se ei voisi ajatella, että sitä yksityisyyttä niin kuin haetaan joko pelosta tai tarpeesta tai halusta tai mistä vaan. Tai sitten sitä ei haluta hakea. Valon säätelyä, onko siellä huoneessa pimeätä vai kirkasta vai onko nämä verhot pimennykseen tarkoitetut, minkälaisessa ympäristössä tämä henkilöhahmo elää tai missä maassa. Esimerkiksi jossain maissa pimennysverhot saattaa olla yleisempiä kuin toisissa maissa. Esimerkiksi Suomessa pimennysverhot on todella yleisiä, kun taas sitten jossain, jossa tämä auringonlasku ja nousu ei ole niin kuin, se on tasaisempaa kuin täällä, niin siellä ne saattaa olla vähän vähemmän yleisiä. Joo. Sitten salaisuuksista. Esim. Haluaa paljastaa itseään muille. Ja tässä on tämmöinen tietoinen peittelyn elementti näissä verhoissa. Eli mitä mä tarkoitan tällä on se, että verhoja voi käyttää symboloimaan tämmöistä salaperäisyyttä tai piilottelua tai semmoista. Ja sitten tämä talon ja ihmisen metafora, jossa ikkunat olisi sitten niinku tavallaan ne silmät, koska niistä näkee ulos, niin niiden peitto tai kontrollointi voi kuvastaa sitä, mitä haluaa tai ei halua nähdä. Tai esimerkiksi silmien avaaminen voi merkata myös silleen metaforisesti sellaista ymmärtämistä tai valaistumista tai muuta tämmöistä niin kuin tajuamisen kohtausta. Että silmät avautuivat kun bla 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 bla, ja sitten tajusin tämän. Niin kuin, silmiä avaava kokemus on esimerkiksi semmoinen, joka niin kuin lisää ymmärrystä. Eli tässä on semmoinenkin ulottuvuus tavallaan. Ja joku toinen voi myös repiä nämä verhot auki, niin kuin joko silleen, että on sovittu tai ei ole sovittu, mutta se on tavallaan yleinen tapa herättää toinen, tai en tiedä kuinka yleinen tapa se on herättää toinen, mutta mun talossa lapsena oli silleen yleistä vetää verhot auki, kun haluttiin herättää joku toinen, niin se voi tapahtua joko vasten tahtoa tai sitten tahdosta. Kummin päin nyt tää onkaan, niin sitäkin voi tavallaan analysoida siinä, että onko ne verhot auki vai kiinni. Ja kuka ne on avas tai sulkenut. Niin sitäkin voi silleen miettiä tässä, jos sais sitä kontekstia. Mutta kun sitä kontekstia ei ole, niin mä en nyt tiedä, miten... Tää on vähän huono analyysi. Sitten. Vähän tämmönen lyhyemmät nyt nämä mun analyysit menee, kun tähän loppuun päin, niin tää were, eli olivat. Ja were on siis nyt tässä, no siis se on niinku menneen muodon merkki. Ja jos sitä käyttää sen menneen muodon niinku tapaan tässä lauseessa, niin sitten se merkitsee joko sitä, että verhot olivat olleet siniset. Mutta toisaalta were-sanaa voidaan käyttää myös semmoiseen yleiseen tavallaan passiiviin tai semmoiseen passiiviseen ilmaisuun. Tai mä en nyt oikein osaa selittää sitä, koska mä en ole englannin opiskelija tai asiantuntija. Niin en osaa sanoa. Mutta tässä nämä verhot olivat olleet tai ovat ehkä edelleen siniset. Ja sitä voi sitten miettiä, että minkä takia, olisiko sitten, jos tässä olisi tapahtunut joku muutos, että ne oli joskus siniset, mutta ne ei ole enää. Tai sitten
jos ne on edelleen siniset, niin minkä takia tässä on käytetty tätä mennyttä muotoa, ja tätä passiivista tai passiivisempaa muotoa, että versus the currents are blue, joka on vaan semmoinen, ne nyt on siniset. Nyt tällä hetkellä on siniset verhot. Ja tästä epävarmuudesta saisi mun mielestä hedelmällisiä tulkintoja, mutta mä en nyt ole tarpeeksi reipas tekee sellaista. Viimeiseksi blue, eli sininen, eli siniset. Niin tässä mulla on vaan yksi tämmönen alakohta, mutta tässä alakohdan alla on vielä lisää alakohtia. Eli nämä kaikki liittyy sitten siihen sinisen symboliseen merkitykseen. Ja tätä voi esimerkiksi tarkastella siltä kannalta, että tämä sininen väri liittyisi jotenkin sen henkilöhahmon sisäiseen tunnetilaan, niin kuin tässä alkuperäisessä. Sait sä kärpäsen? Et. Mun kissa ei saanut kärpästä kiinni. Harmi. Niin kuin tässä alkuperäisessä postauksessa mainittiin, että tämä opettaja väittää, että nämä siniset verhot symboloi sitä sen henkilöhahmon jotain sisäistä tunnetilaa tai olemusta. Ja nykyyhteiskunnassa sininen voi symboloida esimerkiksi maskuliinisuutta, koska se on semmoinen, pitkään on jo ollut silleen, että yhdistetään sininen maskuliinisuuteen tai poikamaisuuteen. Ja nimenomaan poikamaisuuteen, eli olisiko tässä maskuliinisuuden lisäksi vielä semmoinen ulottuvuus, että tämä olisi vielä jotenkin lapsellinen tämä hahmo. Sitä voi ajatella, jos olisi enemmän kontekstia. Konteksti kertoo kaiken. Ei ihan kaikkea, mutta paljon. Ja se lisää sitä niin kuin ruokkii vaan sitä analyysiä, se konteksti. Ja tämä maskuliinisuus tai poikamaisuus tai lapsellisuus kertoo taas kerran siitä hahmosta jotain, että miksi hän on valinnut nämä siniset verhot. Tai onko valinnut ollenkaan näitä sinisiä verhoja. Eli jos joku muu on valinnut nämä siniset verhot hänen puolestaan, tai hän asuu jossain vuokratalossa, jossa on jo siniset verhot, niin mitä se kertoo siitä hahmosta silleen, että onko se vaikka jotenkin laiska, tai eikö se vaan jaksa vaihtaa niitä verhoja, tai eikö se halua vaihtaa niitä verhoja, koska ne on kivat verhot, niin onko ne kalliit verhot? Vai onko ne vaan semmoiset tavalliset, mitään sanomattomat siniset verhot? Ja tästä paikasta ei ole siis tietoa tässä kontekstissa. Taas kerran konteksti. Mutta esim. Tämä ympäristö vaikuttaa siihen, miten väri pitäisi tulkita. Eli mä koen, että sillä on merkitystä, missä nämä verhot on. Eli onko se esim. Kotona, koulussa, jossain lääkärin vastaanotolla, missä vaan, niin ne saa eri merkitykset siihen, että mitä se väri esimerkiksi kuvastaa siinä ympäristössä. Eli esim. Kotona, nyt tuli taas kärpänen, eli esim. Kotona tämä voi heijastaa jotenkin sitä hahmon mieltymyksiä tai jotain muuta. Ja sitten jos nämä verhot on jossain instituution sisällä, jonkun koulun tai jonkun työpaikan tai veroviraston jossain ikkunoissa, tai ei edes ikkunoissa välttämättä. Nyt kun mä mietin, niin verhoja voi olla myös ovien niin kuin, sijalta. Verhoja voi käyttää myös niin kuin, tavallaan ovina. Tää mun ikkuna-metafora ei silloin pätisi. Jos olisi niin, että nämä verhot on niin kuin käytössä jonain ovena. Eli sitäkin voi ajatella. Taas kerran konteksti. Mutta nyt päästään tähän mun viimeiseen osioon. Eli kysymyksiin kulttuurille. Questions for culture. Eli onko tarkoituksenmukaista analysoida kaikkea niin tarkasti? Ja mitä se tekee, että analysoi jotain? Niin kun esimerkiksi voiko jotain edes analysoida liikaa?
Tai että voiko jotain ajatella liikaa tai liian vähän tai mitä nyt ikinä. Mut niin, että onks aina vaan niin, että nämä verhot merkitsee jotain syvempää? Tai onks aina vaan niin, että nämä verhot on vaan siniset verhot? Vai voiko olla jotain välimaastoa siinä, että joissain tapauksissa nämä verhot on vaan verhot, ja joissain tapauksissa se voi tarkoittaa jotain muuta, riippuen siitä, mikä se tehtävänanto on, tai että mitä halutaan ajatella tai analysoida tästä aineistosta. Tästä päästään mun viimeiseen kysymykseen. Eli miten sellaista nousevaa anti-intellektualismia, eli ajatuksen vastaista, ajattelun vastaista ilmapiiriä voisi torjua. Koska ajattelutaidot on todella tärkeitä, niin kuin, että osaa ajatella kriittisesti asioita, niin sitä treenataan nimenomaan kouluissa. Ja mä oon harmillisen usein nähnyt sitä, että kouluikäiset ihmiset jotenkin vähättelee sitä koulun merkitystä, koska ne ei näe sitä, että miten tärkeää on oppia ajattelemaan itsenäisesti ja kunnolla ja kriittisesti ja tarkastella asioita eri näkökulmista ja että voi olla jollain tavalla empaattinen muita ihmisiä kohtaan esimerkiksi. Joo. Mulla ei nyt tällä kertaa ole kai enempää sanottavaa, mutta kirjoitan sitten pitkän jonkun lausunnon, jos mulle tulee jotain mieleen vielä. Mutta kiitoksia.